Etelä-Pohjanmaalla kyhätty järvi on. Saaristoa on vailla ja ranta sen onneton. Se metsän soiseen raivatti, kun voimalaitos tarvitti. Ja Laatomeren aallot, ne tyystin kuivattiin. Niin moni tahto tietää, myös vaasalaiset nuo, kuin syvä mahtaa olla Kyrkösjärvi tuo. No pohja siellä osuu pää, jos sukeltaa vain yrittää. Ja miehen mittakaksi ei paljon syvempää. Nyt turvelautat nousee pintaan järven tuon. Sen ymmärtää, kun tehtiin se päälle vanhan suon. No raaka-aineet siitä saa, jos nuijat aikoo valmistaa, ja Jaakko Ilkan tapa maakuntaa puolustaa.